No niin. Eli nyt mä näytän teille, miten EM Bokashi ämpärin sisällöstä tehdään multaa. Eli mulla on tässä nyt kerääntynyt ämpäri täyteen muutaman viikon aikana. Ja sitten mä oon jälkiseisottanut sitä pari viikkoa. Eli sieltä on päästetty kaikki nesteet pihalle. Se on vähän niin kuin kuivahtanut ja fermentoitunut, hapattunut sen jälkiseisotuksen aikana. Mulla on tässä nyt multatehtaana tämmönen pienempi ruukku. Tarkoituksena on se, että laitetaan 1/3 tätä EM Bokashi ämpärin sisältöä tänne elävöittämään multaa. Mä käytän tämmöistä kierrätysmultaa, eli vanhoista ruukuista kaatelen multaa tuonne ja elävöitän sitä Bokashilla. Nämä EM-mikrobit pilkkoo fermentoimalla ruokajätteen ja muuttaa sen kasveille saatavilla olevaksi ainekseksi. Ja ne tuottaa itsessään jo aminohappoja ja vitamiineja, entsyymejä, kaikkea joita kasvit tarvitsee kasvukauden aikana kasvaakseen kunnolla ja tuottaakseen. Eli täältä nyt sitten kaivetaan tuonne vähän Bokashia joukkoon. Ja täältä näkyy hyvin ruokalistaa. Löytyy vähän broileriluuta ja avokadoa ja sitrushedelmiä, herneitä. Kaikki hyvin fermentoituneena. Täällä on joukossa tämmöistä valkoista kasvustoa, joka on hyvää mikrobikasvustoa, mikä kertoo vain siitä, että täällä on tapahtunut fermentoituminen oikein hyvin. Ja tää on erittäin hapan, tämä Bokashi. Eli tähän ei missään nimessä kannata heti lähteä istuttelemaan sitten, kun tän on tähän multa laittanut päälle, vaan kannattaa odottaa pari viikkoa, jotta saadaan pH suotuisammaksi kasveille. Eli ämpärin sisältön pH on 3,5 ja se on aivan liian hapan kasveille. Pitää odottaa pari viikkoa, että se sieltä happamuus pikkasen laskee. Laitetaan sinne ihan perusmultaa päälle. Voisi laittaa myös noita vanhoja ruukkumultia. Mutta laitetaan nyt tämmöistä ihan perusmultaa, kukkamultaa, loppuruukku täyteen. Ja Bokashilla me saadaan elävöitettyä tätä multaa, eli saadaan tehtyä elävää multaa. Siellä on ihan oikeasti ne elävät mikrobit, hiivasienet, maitohappobakteerit siellä joukossa ja kaikki ruokajätteestä tullut ravintoaineet, typpi, hiili, fosfori, kalsium, kaikki on tallella siellä. Vähän lisätään vielä tuosta multaa sinne päälle. Sitten tähän voidaan vielä laittaa tämä suotovesi, mikä on saatu tuolta Bokashista. Eli Bokashin suotonesteet, kun on päästetty sitä sieltä pois, niin se voidaan kaataa tänne joukkoon. Saadaan lisää mikrobeja, saadaan lisää ravinteita. Prosessi pikkasen nopeutuu. Sitten mä voin näyttää teille ihan tässä, voin tuosta jo valmiista Bokashi-mullasta käyttää ihan istutukseen tätä valmista Bokashi-multaa. Eli istutaan tämmöisen pelarkoonin tänne saviruukkuun. Eli nyt me ollaan viljelty tänne maahan mikrobeja, aminohappeja, vitamiineja. Me ollaan tehty siitä elävä ja erittäin ravinteikas maa kasvualusta kaikille kasveille.